Olemme menossa laittamaan potilaalle nenämahaletkua. Kop, kop, kop. Sun pitää sanoa ääneen. Terve Pertti. Päivää. Laittaa sulle se nenämahaletku, niin saat vähän ravintoa. Mä nostan sulta vähän tätä päätyä. Aletaan työtää nenämahaletkua. Letkua niukkelassa. Pyydetään potilasta nielaisella. Anteeksi, tarviiko laskea sänkyä? Ei, se on ihan tai ehkä hieman voit laskea. Kivivään asti. Joo, hyvä. Sen jälkeen asetetaan letkun pää suojapussiin, että pysyy puhtaana. Sen jälkeen otetaan... Katsoisitko missä kohtaa miekkalisäke on, niin siinä välikössä joo. Joo. Aspiroidaan. Elikkä ensimmäiseksi mitataan tästä näin nyt tää pituus, että se varmasti tämä letku sitten menee sinne vatsalaukkuun. Elikkä nenän päästä tänne korvanipukkaan. Noin, sitten nenän päästä sinne miekkalisäkkeeseen, joka oli tuossa noin. Pidän sormeni tässä paikalla sitten, että tiedän mihin kohtaa voi lopettaa. Mahan sisältö. pH näyttää hyvältä. Sitten laitetaan vähän liukasta. Eli Vettä. alle 3 on pH, eli silloin tiedämme, että letku on oikeassa paikassa, eli mahalaukussa. Tämän jälkeen aloitetaan teippaus. Käytän tätä Nasofix-teippiä. Hyvä. Ja sitten saat tästä pillin ja juotavaa. Sitten Taivutetaan vähän päätä. aletaan työntämään letkua. Ja sitten tosiaan kun tunnette letkun siellä kurkussa, niin juokaa pillillä vettä ja nielaiskaa. Siinä olikin se merkkikohta. Sitten aspiroidaan mahanestettä, jotta tiedetään, että letku on mahalaukussa. Voimme laittaa tämän syöttöletkuun tai laittaa siihen korkiin tai tämän keräyspussin tarkoituksen mukaisesti. Kiitos. Vittu, tää meni ihan varmaan uusiksi. Ja jälkeen hanski. Katsotaan toi video ja kysytään iteltä. Mitä on perseestä? No sä saat tehdä. Sitten stiksataan se mahaneste. Ja katsotaan mikä sen pH on. Ja se on alle 3, eli se on siellä mahalaukussa. Sitten vaihdetaan hanskat.
Laitetaan korkki tähän näin. Saat hetken päästä sitten aletaan tiputtelemaan ravintoliuosta. Korkin jälkeen laitetaan sitten teippi, että tämä letku pysyy. Hyvä. Se oli siinä. Vähän haastavaa hanskat kädessä. No, tässä Eli- videolla nyt tämä toinen haararisi täytyy laittaa toiseen suuntaan. Se vahingossa meni kummatkin samaan suuntaan. Laitetaan vielä eihän ole liian tiukalla. Ei. Hyvä. Riisutaan suojavaatteet. Desinfioidaan kädet. Mä oon tehnyt virheen, kun mä laittelin tämän suojatakun tästä eestä kiinni.